Päävalmentaja Toni Lindberg, jalkapallossa ei aita tyylipisteitä, mutta tästä ottelusta tuli yksi piste. Sudet klubi 0-4, 0-0. Millä mietteillä? Puolustus oli ilmeisesti päivän teema. Erittäin hyvin mietteillä. Gameplani jätkä toteutti prikulle. Täysin tasan tarkkaa sitä. Jokainen antoi tuolla kentällä kaikkensa ja se mahdollisti meille tänään yhden pisteen. Vastustaja erittäin monipuolinen, taitava, nuorten maajoukkuepelaajia täynnä, niin pystyttiin heiltä niin kuin, heidän niin kuin hyökkäämistä peittämään ja sen myötä niin kuin se piste oli tänään meille iso. Pallonhallintaprosenttia ei laskettu, mutta noin silmämääräisesti katsottuna niin voisi sanoa vaikka, että HJK 80, Sudet 20, mutta silti Sudet tavallaan jopa hallitsi peliä, ei antanut HJK:lle avaimia voittoa. Joo, pallonhallinta oli täysin heillä. Saatiin sen tiiviin puolustamisen myötä heitä ajettua laitakaistaleille. Pystyttiin puolustamaan sitä keskustaa ja boksia erittäin tiiviisti siinä. Uhrautuvasti mentiin iskeä omalta alueen, sit kun oli sen paikka. Ja myös täytyy huomioida se, että loppuun kaveri sai pari tolppaakin. Tällä kertaa se kuitenkin pysyi silleen, että ne meni tolpista ulkopuolelle ja mahdollisesti meille se piste. Otteluennakossa sanoit, että Sudet on valmiina tähän otteluun ja siltä tosiaan näytti. Puolustus oli päivän teema, näin voisi varmaankin sanoa. Tämä oli ennalta sovittu ilmeisesti. Joo, kyllä me sitä käytiin selkeästi niin kuin läpi, mitä me halutaan, mitä me haluamme, että me halutaan puolustaa tiiviinä ja miten me sitä toteutetaan. Se onnistui kyllä tänään täydellisesti. Haluatko nostaa jotain erityistä pelaajaa joukkueesta esiin? Parhaan pelaajan palkinto meni Simo Majanderille, joka ainakin kyllä uhrautuvasti puolustuspäässä toteutti suunnitelmaa. Kyllä mä nostan edelleen koko joukkueen tekemisen tuossa. Oltiin erittäin rohkeat kentällä. Jouduttiin pitkiä jaksoja puolustaa erittäin syvälläkin, niin se vaatii niin kuin rohkeutta ja kärsivällisyyttä koko joukkueena työskennellä, toteuttaa sitä omaa juttua omalta alueelta. Ja siitä kautta se iso kuva tulee siihen taas siihen joukkueeseen. Ja joukkueena pelaaminen mahdollista. Maalittoman tasapelin jälkeen harvemmin näkee noin tyytyväisen näköisiä pelaajia ja päävalmentajaa. Pojat ilmeisesti olivat paljon paremmilla mielillä kuin edellisen ottelun viime hetken tappion jälkeen. Joo, saatiin mun mielestä sen puolesta hyvä päätös tälle härkäviikolle tiistain pelin jälkeen. Jokaisesta jätkästä huomassa pettymyksen ja saatiin käännettyä nyt tällaisesta ottelusta piste. Kyllä siellä oli paljon iloisia itseluottamusta täynnä oleviin kavereihin. Tuolla kuuluttamossa esitettiin tällainen kommentti, että tämä oli taktinen voitto. Oletko tästä samaa mieltä? Taktinen ja pelaajat on joka tapauksessa siellä toteuttamassa. Että monenlaisia taktiikkoja voidaan aina sinne luoda, mutta ne pelaajat siellä on sitten ketkä niinku ratkoo niitä tilanteita. Ja itse pyrin antaa vaan mahdollisimman paljon työkaluja niille pelaajille, jotta ne pystyy suoriutumaan omille pelipaikoillaan mahdollisimman hyvin. Pelaajien suuntaan, edelleen joukkueen suuntaan käännän paljon tätä peliä. Seuraavaksi kohdataan sitten KTP, kotona on toinen kärjen tuntumassa. Tai taitaa itse asiassa tällä hetkellä olla kärjessä. Vierasottelu, erilainen alusta, erilainen vastustaja, niin siihen täytyy vielä pystyä huomioimaan muita asioita. Kiitos paljon Toni ja täytyy ihan sydämestä onnitella tästä arvokkaasta yhdestä pisteestä. Kiitos paljon.